Hei, tervetuloa Vida and Vital Information for Drug Awareness-videon pariin. Olemme iloisia, että olet paikalla. Tämän lyhyen videon tarkoituksena on auttaa nuoria pohtimaan, miten huumeisiin ja niitä käyttäviin ihmisiin tulisi suhtautua. On hyvä muistaa, etteivät ainoastaan laittomat huumeet aiheuta terveyshaittoja. Myös laillisilla päihteillä voi olla haittavaikutuksia kokonaisterveyteen ja aivojen kehitykseen. Monet ihmiset leimaavat huumeita käyttävät ihmiset sen kummemmin tuntematta heitä tai tietämättä mitään heidän huumeiden käyttöön johtaneista syistä. Tällainen leimaaminen tai stigmatisointi vaikuttaa siihen, miten suhtaudumme yhteiskunnassa huumeita käyttäviin ihmisiin ja heidän mahdollisuuksiinsa toipua. Huumeriippuvuutta kuvataan usein popkulttuurissamme, julkisten keskuudessa, elokuvissa, jopa musiikkiteollisuudessa. Tämä muodostaa yhdenlaisen kuvan huumeiden käytöstä ja huumeita käyttävistä ihmisistä, mutta se ei ole yleistettävissä tai edes totuudenmukainen. Nämä stereotypiat ovat haitallisia, koska ne vaikuttavat myös huumeiden käyttäjiin, jotka eivät sovi stereotyyppiseen kuvaan. Stereotypiat voivat estää varhaisen ongelmakäytön tunnistamista ja siten estää huumeita käyttäviä ihmisiä hakeutumasta riittävän ajoissa avun tai hoidon piiriin. Huumeiden käyttöön liittyvät stereotypiat johtavat siihen, että osa huumeriippuvuudesta kärsivistä ihmisistä jää huomaamatta. Fyysisten haittavaikutusten puuttuminen voi estää avun piirin hakeutumisen. Kukaan ei myöskään halua leimautua huumeiden käyttäjäksi, joten moni piilottelee käyttöään mahdollisimman pitkään ennen kuin hakee apua. Varhainen riippuvuusmerkkien tunnistaminen voi auttaa ympärillämme eläviä päihteiden käyttäjiä. Erilaiset käyttäytymisen muutokset voivat olla signaaleja huumeiden käytöstä. Mielialavaihtelut, ärtyneisyys ja kiinnostuksen puute normaaleihin asioihin ovat myös merkkejä siitä, että tuntemallasi ihmisellä voi olla päihteiden ongelmakäyttöä. Myös normaalista poikkeava eristäytyneisyys voi kertoa päihteiden käytöstä. Huumeita käyttävä henkilö voi pyrkiä eristämään itsensä muista, jotta hänen huumeiden käyttönsä ei tulisi ilmi tai hän haluaa suojella läheisiään mielipahalta. Mikä on tärkein asia tällä oppitunnilla tänään? Haluamme, että kaikki tuntevat voivansa hakea apua ja tukea, eikä kenenkään tarvitse kärsiä yksin. Huumeriippuvaisten leimaamisen lopettaminen ja huumausainetietoisuuden lisääminen ovat välttämättömiä toimia päihdeongelmien ehkäisemisessä. Onnittelut tämän päivän oppitunnin läpikäynnistä. Toivon, että olet oppinut uusia asioita huumausaineista ja riippuvuuksista. Voit käydä tekemässä lisäoppitunteja VIDA-hankkeen verkkosivustolla tai tutustumalla tehtäviin, jotka löydät interaktiivisesta infografiikasta. Napsautat vain joitakin koodeja ja löydät lisätehtäviä.